paikalle oheistarpeiden kanssa. Ja tilaus on joko ennakkomaksulla maksaen tilille tai kouraan saavuttaessa, niin näin homma sujuu. Tämä kierrätysmateriaaleja ja kestävä kehitys tarkoittaa sitä, että kaikki ei panna maantäytteeksi ja polttopuuksi, vaan niistä voidaan vielä tehdä sopivasti mitä tahansa pihapuutarhoja. Kiitämme City Market Kurtolaa ja muita kauppiaita, jotka ovat lahjoitelleet puutarhurin Tampereelle oheistarpeita. Tällä lailla toimimme kestävän vihreän sinivalkoisen punamustan jääkärilipun alla. Suomi 100 vuotta, suojelkaamme ympäristöä ja vastustakaamme erilaisia vääränlaisia uskomuksia ja tapakulttuureja keskuudessamme, samoin kuin vierasperäisiä kasveja ja eläimistöä ynnä muuta asiaan liittyvää, jonka varmaan tiedätte itse, kun näette ympäristöänne. Se on moro!